lähtee ajamaan. Jättää Heinoselle. Heinonen ei käytä tuota heittopaikkaa. Ai, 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 ai. Tilanne kotijoukkue Pyrinnön johto lukemissa. Ja näin koti yleisökin hieman innostuu tuosta Kaveinin komeasta kolmasesta. Ja siinä käy Polhillille kyllä niin sanotusti huono tsäkäkin vähän. Aika helposti siinä onnistuukin ja jäppi sisään. Näin, ero 10 pisteeseen ja kun Rikki Minard. Gino on jälleen pallossa ja häntä puolustaa juuri mainitsema Devon Williams. Tällä kertaa onnistuu Williamsin puolustus sen verran hyvin, että Minardi riistää tää kulmauksesta ja näin. 56-48 tilanne Pyynikillä. Nyt Minard käy hakemassa sieltä tikkarin pois itselleen ja lähtee tuomaan välittömästi palloa ylöspäin. Ajaa siitä. Se on edestä! Yksin korin alla, mutta ei tehnyt ratkaisua. Joonas Kaveen. Kaksi. Kaksi pistettä ja näin. 64-47 tilanne. Viimeinen puoli minuuttia lähtee käyntiin aivan näillä hetkellä. Ojalalle, jonka kolmonen. Raudoista ulos ja Damon Williams ensimmäisenä levypallossa. Ei onnistu myöskään Bisons omassa hyökkäyksessään näin aaltoillaan päästä päähän. Koripallopelissä monesti on tapana. Kaveen kolmosessa. Vauhdikasta meininkiä on Paisensvaneilla totuttu näkemään niin koti kuin myös vieras peleissä. Ja se on hyvä niin. Se on osa tätä koripallospektaakkelia ja hyvää meininkiä. Se pallo ylös lähtee välittömästi kolmoseen ja se raudoista ulos. Ja tällä kertaa sitten edellisen kolmosen missannut Bullock hoitaa levypallon. Antaa Minardille tää upeasti sieltä Ojalan korin alta, mutta sen verran Petri Heinonen pääsee siinä vielä puolustamaan, että Ojalan nosto ei onnistu. Ja jälleen kerran nyt ei Paisos onnistu. Näin Pyrintö pääsee vastineeseen ja hakemaan kavennusta ja Rikki Minardin toimesta. Gibsonille. Gibson lähtee nyt vähän hakemaan donkkiakin siinä. Kahden pisteen varjolla ei siinä onnistu. Toiseen päähän Henderson, anteeksi Minard. Ja nyt jälleen Minardilta. Tässä nähty. Tuarkin kolmonen rautoihin ja Rikki Minard ensimmäisenä levypallossa. Minard lähtee itse ajamaan ja upottaa siitä. Heitto. Sinne menee. Minard lähtee tuomaan palloa sieltä päätöllä kentällä, niin on erittäin vaikea mätsätä noin Ronnie Clarkin kolmen pisteen heittoihin. Nyt on Pyrinnön gameface kyllä parannettavaa tällä hetkellä. Kyllä. Tulee ihan oikein miettimään. Joo, ei parane kyseenalaistaa tätä päätöstä. Ja sitten painaa Minard, joka on päättänyt vaikka Antero Lehdolla. Minard lähtee haastamaan. Nostaa kaksi pistettä Sinclairin ohi. Bullock Minardille, joka ajoon ja johtoon.
Minard ei lähde tuosta heittämään, vaan lähtee ajamaan ja vie sen ajan loppuun. Minard kaada pois. Nyt aletaan Pulokin kautta palloa Minardille. Minard ei lähde tuosta vielä heittämään, vaan lähtee ajoon ja ajaa. Hieno harra. Lehto ei kuitenkaan saa tuota kunnolla haltuunsa, joten ei pääse vielä heittämään. Nyt Minard ottaa sitten heitä. Illasta toiseen uskaltaa haastaa, tekee kovia ratkaisuja. Erittäin fyysinen pelaaja. Minard, kova ratkaisu sieltä kulmasta, 2 pistettä. Ja Ricky Minard. Ei. Kaveli kolmen ei onnistu, mutta nuori herra Damon Williams siellä ensimmäisenä käsineen välissä. Ei jäi. 9, kun Pyrinillä viimeinen hyökkäys tähän kolmannelle neljännekselle. Lehto levittää Ricky Minardille pallo ilmaan. Antaa sinne Ricky Minardille, joka kaukaa kolmonen ja seukkoa. Minä selvästi haluaa tehdä tästä viimeisen ratkaisun ja loistitsemään pisteeseen. Antero Lehto tuo pallon ylös. Ja Minard tulee kyllä todella hienosti sieltä. Aika karmiva auto, mutta peliä on vielä. Ricky Minard antaa vähän. Erittäin vaikea, erittäin kova kori nyt. Ja todella kova. Viiteen. Ricky Minard ajoon ja loppu. Ricky Minard! Pyrinnön pallohallinnalla lähdetään liikenteeseen. Kotijoukkue siis 3 pisteen johdossa. Tauolta palattaessa ja Ricky Minard. Ricky Minard! Meillä kyllä tuntuu olevan hektinen ilta. Mikä ilta tahansa ja missä ikinä ovatkaan. Se on. Tuomarien näytätte ihan tänne piippuille kaikista parhaimmalla tavalla näy, kun sen verran tuota likinäköä on niin hyvä, kun erottaa punaiset valkoisista. Minard! Hyppy heittää häneltä kyllä. Minard on kun Argentinaan sitä joulua viettää, se ei tiedä koskaan mistä sähköt milloinkin lähtee. Minard! Ja sisään! Kova.